kohtaamaan ihmisenä. Hän oli riisunut itsensä kaikesta jumalisuudesta. Hän ei katsonut asiakseen olla Jumalan kaltainen tullessaan maan päälle. Eli hän ei tehnyt sitä Jumalan asemasta Jumalana maan päällä. Jos hän olisi voinut Jumalana sen tehdä, hänen ei olisi tarvinnut syntyä ihmiseksi maan päälle. Mutta maan päällä laillisesti kun toimitaan, koska Jumala on antanut maan päällä hallintavallan Adamille, ihmiselle, täällä ainoastaan voidaan toimia fyysisen kehon kautta laillisesti. Ja nyt laillisesti toimimaan tarvitaan myöskin Jumala itse. Jumalan täytyy syntyä ihmiseksi maan päälle toimimaan ihmisenä, jotta hän voi laillisesti toimia ja tuoda siihen sen korjausliikkeen, siihen sen ensimmäisen Aadamin virheeseen. Hän ei voi tuolla Jumalan henkenä vaan tulla ja pyyhkäistä syntiä pois. Se on mahdotonta, koska hän ei toimi oman sanansa ulkopuolella. Hän ei toimi omien säädöstensä ulkopuolella. Ja meidän täytyy ymmärtää se asema, että kun mä puhun siitä asemasta, ymmärrä se, että mä en kiellä Jeesuksen jumaluutta. Mä en kiellä sitä, etteikö hän olisi ollut Jumalan poika. Totta kai hän oli ja on sitä edelleenkin. Mutta kun hän riisuu itsensä kaikesta jumalisuudesta, eikä katso asiaksensa, saaliksensa olla Jumalan kaltainen, tämä löytyy Filippiläiskirjasta, voit tarkistaa sen sieltä. Kun hän syntyy ihmiseksi, hän ottaa orjan muodon ja hän syntyy lihasta, hän syntyy ihmiseksi lainalaiseksi täyttämään sen koko lain, minkä hän on itse siellä Jumalana säätänyt. Ja nyt kun hän on maan päällä ihmisenä, nyt kun mä sanon sulle siitä, että hän ihmisen asemasta käsin teki asiat, siitä huolimatta, että oli samaan aikaan Jumalan poika, niin ymmärrä sellainen asia, mä annan sulle nyt esimerkin. Jos on vaikka maailman suurin yritys, mikä tahansa se voi olla, jätetään se nyt nimettömäksi, mutta maailman suurin yritys ja sitä johtaa isä ja poika. Ja nyt tämä poika näkee, että tuolla toisessa maassa on aivan ihastuttava nainen, jonka hän haluaa morsiamekseen. Ja se nainen toimii pienessä siivousfirmassa työntekijänä. Ja tämä suuren yrityksen poika, joka on johtanut sitä yritystä isänsä kanssa, hän irtisanoutuu siitä työpaikasta, muuttaa siihen toiseen maahan ja menee sinne töihin siihen pieneen siivousfirmaan, missä hän saa kontaktin siihen tulevaan morsiameensa, kenet hän haluaa kihlata, niin siinä pienessä siivousfirmassa hän on nyt eri maailmassa kuin siinä, hän on eri asemassa kuin siinä isossa yrityksessä isänsä kanssa johtamassa. Se ei poista sitä hänen poikuuttaan, se ei poista sitä hänen niin kuin poikuuttaan siitä isästä. Ei tietenkään, hän on edelleenkin se isän poika, mutta nyt se toimivalta, mikä hänellä on, se uusi maa, missä hän on, se uusi työpaikka, se uusi työmaa on ihan erilainen. Se on se pikkuinen siivousfirma, missä hänelle annetaan